Siinähän se syypää nyt sitten roikkuu. Toi on rungossa kiinni toi toinen pää. Tämän pitäisi olla vaihelaatikon päässä. Teipä ole. Siinä retkottaa meidän maajohtomme. Saas nähdä, ottaaks toi tohon kunnolkiin. On se siinä kiinni ja toi on tuolla. Lähteekö käyntiin? Sauhuuko liitos? Näyttää ihan hyvältä. Katsotaan. Sieltä kulkee nyt isot virrat. Meinaa tuolta. Ei jaksa. Jaha, se irtos heti. Heti irtos. Mikähän täällä nyt mättää? Ottaako se nyt sinne kiinni? Sen kyllä pitäisi siitä mennä. No niin, taas on. Katsotaan. Lähtisikö se? Ei mitään. Se pitäisi saada nyt kunnolla kiinni toi johto tuohon. Milläs sen nyt saat kunnolla siihen kiinni? On nyt tällaista taas. On nyt tällaista taas. On taas tätä. Kun ei oo tota näitä kahta. Kun ei ole. Tätä kun ei voi hakata. Mistähän mä löytäisin kunnollisen ton. Ottaisko se tostakin? Ei se ota tostakin. Haloo. On erittäin paha paikka nyt tällä kertaa. Yritän käynnistää Mersua. Eikä kun siis täältä on maajohto homehtunut vaan paskaksi ja näin. Ahaa, no mut siinähän pitäisi olla vaan onnellinen. Eihän tällaisilläkään kaapeleilla tee niinku yhtään mitään. Nämähän on ihan yhtä tyhjän kanssa. Tällä. Ei mitään virkaa. Tällaisella kaapelilla. Ihan on yhtä tyhjän kanssa. Tyhjän kanssa. Siellä on nyt maa tuolta tuohon koneen runkoon. Ja tosi nätisti käy. Tässä vaan silloin ajossa kävi semmonen homma, että kun se meni toi kaapeli poikki, antaa nyt vähän aikaa ladata batteria, ettei se mene tyhjäksi. Niin, se maa kierti koneeseen tätä kautta. Ja se ei ehkä ollut se kaikista paras mahdollinen. Tapa kierrättää tätä, mutta näillä näkymin nyt sitten mistähän mä sen maa johon vetäisin? Mä en tonne alas sitä kyllä laita. Et pitäisikö tässä laittaa joku paksu maajohto jostain vaikka esimerkiksi tosta korvakkeesta vaikka jonnekin, minne sen nyt sitten laittaisi. Kunnollinen maajohto siihen pitää saada. Eikä meillä kunnollisia käynnistyskaapeleitakaan ihmiset olemassa, että mut kyllä tää vaan niin hyvä peli on, että tää kyllä täytyisi jotenkin saada vielä
elävien kirjoihin. Mitäs täältä tulee? Tuleeks täältä? Täältä ees tuu kauheesti mustaa, että vähän tulee tollaista normaalia dieselin käyhää. Ei pitäis olla hätää. Pakokaasutestien suhteen. Antaa sen nyt lataantua siinä, niin päästään joskus tällä sitten ajelemaan. Tästä sitten tosiaan tulee se meidän perheauto. Kun olis ollut siinä ambulanssissa tällainen mittari, niin olis säästynyt monelta tatilta kohti otsaa. Mut kun ei uusissa autoissa oo ees tällaista mittaria, niin ei voi muuta sanoa kuin, että huonosti menee. Siinä on näköjään toi, mä en muista mikä käsikaasuksi tät kutsuttiin, vaan miksikä tät kutsuttiin. Pakkasella voi laittaa vähän pyöriä kovempaa. Tää jutun. Noin, maajohtoa vailla se vain on. Ei mitään muuta. Mistähän sen maajohon nyt löytäis? Mua häiritsee, kun tässä on tällainen lohkeema. Millähän tän sais korjattua? Tää häiritsee kyllä. Sitten näihin pitäis nää listat jostain löytää. Se on jalopyy jäljitelmä juttuja pitäis löytää ja... Ja näin. Siinä on jotain kardaanin pätkä siinä. Siinä ja... Kyllähän kardaanin pätkällä on ihan hyvä matkustelu. Vähän muuten elää se maajohto, sen näkee tosta. Se ei oo ihan täysillä elämässä mukana. Joo. Kyllä tää... Jokohan täältä tulis lämmintä muuten. Mikä ihmeen pölläys siellä kävi, mutta sieltä tuli vähän kosteutta. Sieltä tulikin kosteutta vaan. Tuleeko sieltä lämmit? Kyllä sieltä jo haileeta tulee. Haileeta tulee. Hoho, mitähän tässä on dieselivero vuodessa, sit kun tää on 5 paikkaa, niin se voi olla oikeesti aika paljon. Eihän täälläkään sisään ajo ajossa vasta, että sisään ajo on menossa tässä vehkeessä. Se on hyvä ajaa sellaisilla autoilla, ettei noin jo noin tietyt terskärpäiset kateellisia tällaisesta vanhasta autosta, niin tota... Se on, jos sehän olisi kauhea, jos viheraho jäisi jollain Jaguarilla tai jollain paremmalla vehkeellä, niin näähän on sitten ihan... Eihän nää niinku tietäisi ollenkaan, että miten nää olis nää meidän kateelliset ihmiset tuolla pitkin maailmaa, ainakin Karjoilla. Karjoillakin on semmonen tyyppi, mikä ei ihan kaikilla pytyillä kulje, mutta onhan niilläkin oikeus olla ja elää. Kyllä se vaan kuulkaas, tämäkin Mercedes toimii. Näistä mä en oo kuullut, että ois koneita hajonnut. En tiedä, miksi siitä ambulanssista sit kone hajos, mutta tälleen yöllä uskallan lähteä kokeilemaan tätä autoa, niin kun eihän täällä nykyään enää poliisi valvo millään tavalla, niin voi lähteä huoletta ajelemaan tälleen ilta-aikaan. Kello on just sopivasti yli 12, ne on kaikki kahvilla tai nukkumassa. Eikä täällä onneksi kukaan ei tee mitään nettivinkkejä näistä ajeluista. Joo, tää lähti hyvin käyntiin. Tämähän toimii kuin junan vessa. Täällä mennään 50-60 alueella. Ihan vähän se nois kardaanissa väljää. En tiedä, onko ristikko vai mikä lienee. Nyt muuten tasottu se renkaan hakkaus tai se sellainen pom pom pom, sellainen keinuminen. Se on, kun se rengas on 2 vuotta samassa kohtaa. Pitäisi aina muuten muistaa siirrellä näitä autoja, mutta eihän näitä kukaan siirtele missään.
käteen. Poistokin toimii oikein hyvin. Mittarissa on vasta... Mitäs siellä muuten oikeesti on? Mittarissa on vasta 567 000 kilometriä. Ja näin. Näin ja tota... Tällä hommalla sitten mennään. Mennään täällä Nastolan raitilla. Naftaliiniakin olisi tuolla tankissa. Vaikka kuinka ja paljon. Vettä vähän sataa. Onkohan täällä enää mitään huoltoasemaa, mistä voisi saada ilmaa renkaisiin? Nekin voisi ehkä 2 vuoden jälkeen olla hyvä tarkistella. Nythän sitä olisi aikaa tässä tarkistella. Kovastikin.